Tervetuloa Hanne Snellmanin kilpailuoikeusklinikalle. Puhumme tänään sekä julkisten hankintojen että kilpailuoikeuden näkökulmasta mielenkiintoisesta aiheesta, eli ryhmittymänä tarjouskilpailuun osallistumisesta, eli tarjouskonsortioista. Mun nimi on Helena Lamminen ja mä toimin Senior Associateina meidän Competition and Regulatory-ryhmässä. Ja mun kanssa täällä on tänään Eeva. Yes, moi, mun nimi on Eeva Tiainen. Mä työskentelen Senior Associateina meidän IP-Tech-tiimissä, mutta olen erikoistunut julkisiin hankintoihin. Yes. Ja jos aloitetaan siitä, että tutkimusten mukaan julkisiin tarjouskilpailuihin tulee tosi vähän tarjouksia. Ja välillä tarjouksia ei saada ollenkaan. No, yksittäisen tarjoajan näkökulmasta voittomahdollisuudet on silloin varsin hyvät, mutta sitten jos mietitään isompaa kuvaa, niin vähäinen kilpailu nostaa hintoja, ja mikä näkyy sitten julkisen talouden ja viime kädessä sitten veronmaksajien lompakossa. Ja yhtenä syynä näiden tarjousten vähäiselle määrälle voi olla se, että hankintayksiköt kilpailuttaa laajoja ja monimutkaisia hankintoja, jossa varsinkaan sitten pienten ja keskisuurten yritysten resurssit ei ole riittäviä toteuttamaan näitä pyydettyjä kokonaisuuksia. Jos aloitetaan sillä, että mitä hankintayksiköt vois miettiä ja tehdä saadakseen lisää tarjouksia näihin kilpailutuksiinsa ja toisaalta mitä potentiaalisten tarjoajien tulisi miettiä lisätäkseen sitten mahdollisuuksiaan. Joo, eli hankintayksikön näkökulmasta yksi tärkeä asia miettiä hankintaa suunniteltaessa on, että millaisena kokonaisuutena se hankinta kilpailutetaan. Eli onko tarkoituksenmukaista tehdä hankinta yhtenä kokonaisuutena vai olisiko sitä mahdollista jakaa pienempiin osiin. Ja sitten toinen tärkeä asia, mihin kiinnittää huomiota, on ne yrityksen soveltuvuudelle asetettavat vaatimukset ja toisaalta sitten hankinnan kohteelle asetettavat vaatimukset. Ja tässä on tosi hyödyllistä käyttää apuna markkinakartoitusta, eli potentiaalisilta tarjoajilta on mahdollista kysyä esimerkiksi kommentteja asetettaviin vaatimuksiin. Ja sitten niiden kommenttien avulla on mahdollista sitten poistaa esimerkiksi epäselvyyksiä ja asettaa ne vaatimukset sopivalle tasolle. Ja tarjoajien kannattaakin aktiivisesti sitten osallistua näihin markkinakartoituksiin, että se on se vaihe, missä on sitten mahdollista päästä kertomaan niitä omia näkemyksiään. Ja toki sitten myös vielä siinä käynnistetyn tarjouskilpailun kysymys-vastausvaiheessa on sitten hyvä toki tuoda esiin mahdollisia esimerkiksi tarjoamisen esteitä. Ja sitten yksi tarjoamishalukkuuteen vaikuttava seikka on myös tarjouspyynnön selkeys ja se, kuinka työlästä siihen on vastata. Et mitä enemmän työtä se tarjouksen laatiminen vaatii, niin sitä enemmän tulisi olla myös aikaa sen tarjouksen tekemiselle. Yes, ne oli selkeitä. No sitten jos mietitään semmoista tilannetta, jossa hankintayksikkö päätyy kuitenkin kilpailuttamaan niin yhden suuren kokonaisuuden ja kilpailutuksesta kiinnostunut tarjoaja ei pysty yksin täyttämään näitä soveltuvuusvaatimuksia, niin mitä vaihtoehtoja tällä tarjoajalla käytännössä silloin sitten on? Ja no vaihtoehdot on tällöin käytännössä ryhmittymänä tarjoaminen ja voimavara-alihankkijan käyttäminen. Eli jos aloitetaan ryhmittymänä tarjoamisesta, niin se tarkoittaa käytännössä sitä, että 2 tai useampi yritystä tekee yhteisen tarjouksen. Ja käytännössä se tarkoittaa sitten sitä, että jos tämä ryhmittymä valitaan hankinnan toteuttajaksi, niin silloin kaikki ryhmittymän jäsenet tulee hankintasopimuksen osapuoliksi ja vastaavat yhteisvastuullisesti sitten sen hankintasopimuksen toteuttamisesta. Sitten taas voimavara-alihankkijan käyttämisessä on kyse siitä, että jos esimerkiksi yritys ei pysty yksin täyttämään kaikkia soveltuvuusvaatimuksia, niin sitten se ottaa sellaisen alihankkijan voimavara-alihankkijaksi, jolla on sitten niitä tarvittavia voimavaroja, esimerkiksi referenssejä, joita sitten tämä itse tarjoaja hyödyntää niiden referenssivaatimusten esimerkiksi täyttämiseksi. Ja erona tässä ryhmittymään on sitten se, että tämä tarjoajana oleva taho on lähtökohtaisesti sitten, että jos tämä niin kuin tarjoaja tulee valituksi, niin se on lähtökohtaisesti sitten siinä vastuussa sen hankintasopimuksen toteuttamisesta, eli myös siitä voimavara-alihankkijan osuudesta. Mutta tietyissä tilanteissa hankintayksikön on kuitenkin myös mahdollista edellyttää, että nämä tarjoaja ja voimavara-alihankkija ovat yhteisvastuussa hankintasopimuksen toteuttamisesta. Ja sitten tässä on hyvä huomata myös se, että jos yritys haluaa käyttää konserniyrityksen voimavaroja soveltuvuusvaatimusten täyttämiseen,
niin silloin nämä konserniyritykset täytyy myös nimetä voimavara-alihankkijoiksi tai olla ryhmittymän jäseniä, eli ne ei ole automaattisesti hyödynnettävissä ne konserniyritysten voimavarat. Ja sitten mainitaan vielä tavallinen alihankinta erona tähän voimavara-alihankintaan, eli sitten on toki mahdollista käyttää myös tavallisia alihankkijoita, jos niitä ei tarvita sitten näiden soveltuvuusvaatimusten täyttämiseen. Eli silloin kyse on vain siitä, että tämä niin kuin alihankkija osallistuu sitten sen hankinnan toteuttamiseen. Mutta mitä sitten kilpailuoikeuden näkökulmasta tulee huomioida, kun harkitaan tällaista ryhmittymänä tai muuten yhdessä tarjoamista? Yes. No tosiaan hankintalain näkökulmastahan siis ryhmittymänä tarjoaminen on lähtökohtaisesti aina sallittua, kun taas sitten kilpailuoikeuden näkökulmasta asiaa tulee miettiä vähän enemmän. Eli kilpailuoikeuden näkökulmasta alihankinta ja ryhmittymät luetaan molemmat niin sanotuksi yhteistarjonnaksi, jossa osapuolet tekee yhteistyötä esittääkseen yhteisen tarjouksen hankintakilpailussa. Ja taustalla on siis se, että tällainen yhteistarjoaminen mahdollistaa osallistumiseen hankkeeseen, jota osapuolet ei yksinään kykenisi toteuttamaan. Ja se, mihin tulee kiinnittää sitten huomiota, on käytännössä se, että kenen kanssa, missä vaiheessa ja miten siitä yhteistyöstä sovitaan. Koska kun keskenään kilpailevat yhtiöt tekee tämmöistä yhteistyötä, niin silloin on riskinä, että yhteistyö tulkitaan pahimmassa tapauksessa niin kuin tarjouskartelliksi. No, tarjouskartellissahan itsessään on yleensä kyse siitä, että kilpailutukseen osallistujat ennakollisesti koordinoi jollain tavalla niitä tarjouksia, joko esimerkiksi hinnan osalta, tai sitten, että toinen vaikka jättää tarjoamatta tähän kyseessä olevaan kilpailutukseen ja vastavuoroisesti sitten toinen esimerkiksi seuraavaan vastaavaan kilpailutukseen. Eli tällaisessa tilanteessa ei yleensä jätetä yhteistä tarjousta, vaan molemmat jättää omansa tai toinen jättää antamatta kokonaan. Mutta tietyt riskit liittyy myös sit tilanteisiin, jossa alihankinnasta sovitaan ja alihankintasopimusta tehdään jo ennen tarjouksen tekemistä, kun sit sen sijaan taas alihankintasopimuksen tekeminen niin kuin pääsopimuksen saamisen jälkeen on lähtökohtaisesti sallittua, kunhan siihen ei liity minkäänlaista tämmöistä ennakollista sopimista siitä, että alihankkija ei jätä itsenäistä tarjousta, vaikka voisi sellaisen kykyjensä puolesta sitten jättääkin. Joo. No miten sitten, jos sitä tarjousta ollaan jättämässä ryhmittymänä, niin mitä näiden yritysten tulee pohtia? No keskeistä on pohtia ensinnäkin sitä, että pystyisikö nämä yhteisen tarjouksen jättäjät tekemään omat tarjouksensa siinä kyseisessä tarjouskilpailussa. Ja tässä kohdassa siis kilpailu- ja hankintalainsäädäntö linkittyy, eli sen arvioiminen, että voisiko sopimusosapuolet osallistua ja siten kilpailla tarjousmenettelyssä itsenäisesti ja olla sitä toistensa kilpailijoita, niin riippuu ensinnäkin tarjouskilpailusääntöihin sisältyvistä vaatimuksista. Ja käytännössä kysymys on siis se, että pystyykö nämä osapuolet tarjoamaan itsenäisesti joko kokonaisuudesta tai osista, ja jos se osion tarjoaminen on tosiaan niin kuin mahdollistettu, ja jos ne pystyy, niin silloin ne katsotaan toistensa kilpailijoiksi tässä tarjouskilpailussa. Ja tällöin tätä yhteistyötä on arvioitava niin sanottujen niin kuin tehokkuusedellytysten näkökulmasta. Ja sama pätee tilanteeseen, jossa esimerkiksi osapuolia on enemmän kuin olisi tarpeen sen hankkeen toteuttamiseksi, tai jos yksi niistä pystyisi yksin tarjoamaan siitä sopimuksesta tai tekemään sen tarjouksen itsenäisesti. Ja tämmöisessä tarjouskonsortio- tai ryhmittymäsopimuksen yksilöllisessä arvioinnissa otetaan huomioon käytännössä sitten kaikki merkitykselliset tekijät, joihin kuuluu muun muassa sitten sopimusosapuolten asema merkityksellisillä markkinoilla, muiden tarjouspyyntömenettelyn todennäköisten osallistujien lukumäärä ja niiden markkina-asema ja toisaalta sitten sen itse tarjouskonsortiosopimuksen sisältö, kyseessä olevat tuotteet tai palvelut sekä sitten muut markkinaolosuhteet. Se on aika laaja pohdinta sitten siinä kohdassa. Ja käytännössä nämä tehokkuusedellytykset voi täyttyä, jos osapuolet voi yhdessä tehdä tarjouksen, joka on hintojen ja tai esimerkiksi laadun näkökulmasta kilpailukykyisempi kuin tarjoukset, jotka ne olisi kyenneet tekemään itsenäisesti. Ja hankintayksikölle ja loppukuluttajille koituvat hyödyt on niin kuin suuremmat kuin niistä aiheutuvat tai tästä sopimuksesta aiheutuvat niin kuin kilpailua rajoittavat tekijät. Ja sitten näitä tehokkuushyötyjä on siirrettävä myös käytännössä kuluttajille, eli se ei riitä, että ne hyödyt koituu pelkästään niille
konsortiosopimuksen osapuolille. Ja sitten se, mikä pitää aina myös huomioida, on että kun toimitaan kilpailijoiden kesken, on sitten tämä rajoitettu mahdollisuus niin sanottujen sensitiivisten tietojen vaihtamiseen. Eli nämä yhteistarjousta tekevät yritykset saa jakaa keskenään vain sellaista tietoa, joka on niin kuin objektiivisesti välttämätöntä sen tarjouksen laatimiseksi ja toisaalta sitten sen hankintasopimuksen täyttämiseksi. Ja se tavallaan tiedon vaihtaminen on rajattava myös niin kuin henkilöstön osalta vain niille, joille se tieto on niin kuin välttämätöntä. Sitten meillä on vielä lopuksi tässä tämmöinen yhteenveto tämmöisistä pointeista, mitä yritysten on hyvä pohtia siinä kohdin, kun miettivät ryhmittymänä tarjoamista. Me ei käydä näitä nyt yksitellen läpi, mutta vedetään tämä keskustelu yhteen parin pointin muodossa. Eli hankintayksiköiden näkökulmasta on hyvä miettiä sitä, että jos on kyse laajasta kokonaisuudesta, niin onko tarkoituksenmukaista kilpailuttaa se yhtenä kokonaisuutena vai voisiko sitä jakaa pienempiin osiin. Ja tarjoajien taas sitten täytyy toki miettiä sitä, että pystyykö ne osallistumaan siihen kilpailutukseen yksin vai tarvitaanko toista yritystä soveltuvuusvaatimusten täyttämiseksi. Ja jos on kykeneväinen tarjoamaan yksin, mutta jostain syystä sitten kuitenkin tuntuisi mielekkäämmältä tarjota yhdessä toisen yrityksen kanssa, niin sitten täytyisi miettiä tarkkaan ne perustelut, että miksi ryhmittymänä tarjoaminen olisi oikeutettua. Just näin. Ja tässä tosiaan kaikki tällä erää. Kiitos, että kuuntelit. Kiitos.